Tässä sitten taas mennään. Hetki sitten jäi selän taakse. Prahan upea ja kaunis kaupunki. Ja tästä on semmoinen 680 kilometriä vääntöä. Niin mennään tuonne Puolan puolelle ja Puolan pääkaupunki Varsovaan. Varsova on tosi mielenkiintoinen kaupunki. Siellä on vaikka ja kuinka paljon nähtävää. Älyttömän hyvää ruokakulttuuri, kaljakulttuurista puhumattakaan. Ja Puola on muutenkin semmoinen vähän kaksijakoinen maa. Monet vähän sitä pelkää, johtuen siitä, että siinä on semmoinen pieni Venäjän narratiivi, vaikkei sitä nyt tietysti enää vuosikausiin eikä kymmeniin ole ollut. Ja nyt näin on hyvä käydä tsekkaamassa, että mitä Varsovalle kuuluu just nyt. Siinä on vähän hiilivoimalla. Kyllä se antaa heti tuommoinen savupiippu, kun siihen maalataan aurinko, niin ai että. Hei, kattokaas. Me ollaan tultu Puolan puolelle. Tämä on mielenkiintoinen paikka. Siinä on oikealla puolella on vähän Tsekkiä, vasemmalla puolella vähän Saksaa ja silti ollaan Puolassa. Ja 95 on 654 slotia ja se on niin, että yksi sloti on 23 senttiä, eli 5 sloti on pyöreästi euron. Eli täällä on bensalitra on nyt sitten joku 1,20-1,30. Aletaanhan tankkaamaan. En ole koskaan ennen muuten Puolassa tankannut. Ikuista, niin vähän. Niin, katsotaan. Saksan Joo, Saksan jälkeen, voi saakeli. Hei, Puolasta mä odotan. Mä oon siis nyt ajamassa Varsovaan päin. Semmoinen 6,5, hiukan vain 700 kilometriä on kohta Persealle. Mullahan jäi Persea eläkkeelle jo pitkän aikaa sitten. Ja ollaan menossa sinne ja Puolahan on tunnettu kaikenlaisista. Siellä on mäkihyppäjiä ja siellä on vaikka ja mitä. Mutta siellä on myöskin niin kuin meikäläinenkin entinen atletti. Kato, paidassa on jotta jätski jo. Mä sanoin, että älä osta mun jäätölö. No tossa on varmaan vessa. Niin. Mä oon entinen atletti ja nykyinen Gotlet. Katsotaan, nyt on 20 litraa mennyt tankkiin ja 150 rähmylä slotia. Hinta on suurin piirtein euro 30 litraa. Euro 30 litraa, joo. Aika tarkkaan. Tää on mielenkiintoinen kyllä tää Puola. Täällähän on Varsova valtava hieno. Mä oon ollut Puolassa, mä oon ollut Krakovassa ja sit katsomassa sen karmea Auschwitzi. Aika tyhjäksi oli päässyt. Minkä kokoinen tankki tässä mahtaa olla? Hänen pumppu toimii nyt vähän eriltava. Mitä sä sinne tankkaa täjä? Ei kun oliko se karmea meteli? Helvetti soiko. Mä luulin jo, että ydinsota alkaa. No mut joo. Mennään maksaa löpöliini pois ja jatketaan matkaa kohti Varsovaa. Joo, tää on itse asiassa aika kiva tapa matkustella tämmönen pitki Eurooppaa, kun ei tarvi yksin koko ajan ajaa, niin tää menee ihan kivasti ja näkee ainakin valtavasti luontoa ja nähtävyyksiä. Mikäs helvetti siellä mahtaa? Siellä on jonkunnäköistä pientä kolaretynkää. Puolalaiset on. Joo. Jotain pientä katoja on siellä koko. Oi helvetti, olikin iso. No niin, joo. Joo, Puolahan meillä suomalaiset tuttu lähinnä siitä, että enää virolaisia julkisivurappareja ei viitti Suomeen tuoda, kun ne on oppinut pyytää rahaa ja ne on niin saatanaan muutenkin laiskistunut. Ja nyt ne tuodaan sit Puolasta ja Puolahan on valtava maa. 36 miljoonaa hiukan rapiat ihmisiä ja tää Varsova, mihin mä nyt oon sit matkalla, niin se on tietty sen pääkaupunki. Mut mun täytyy nyt tässä kohtaa sanoa, kun tänne Puolaan tulee, niin tämähän on nyt ollut hauskaa, kun on kierretty niin monta maata, niin on niinku hauskaa, että aina näkee sen ihmistyypin muutoksen. Eli kun tultiin vaikka Ranskasta Italiaa, niin niillä oli pikkasen eroa niillä ihmisiin, mut ne on niinku tavallaan samat ja se on mennyt niinku koko ajan nyt sit. Tämä meidän reissu tietenkin lähemmäs ja lähemmäs Suomea. Ja nyt kun oli ensimmäinen huoltopaikkakokemus tossa, niin ei tietenkään saa yleistä eikä kaikki puolaisi saa sanoa samanlaisia, mutta kyllä vähän semmoinen perseilymeininki oli.
näillä on, niinku, näillä on semmonen, että näähän ei kieliä paljon puhu ja nää on jotenkin niinku, anteeksi nyt vaan luvalla sanoen, hiukan fakkiintunut kansa. Niin, ehkä pikkasen. Mä oon jonkun verran puolalaisten kanssa ollut tekemisissä, en nyt paljon, mutta jonkun verran kuitenkin. Niin heti tuli semmoiset aatokset tossa, kuitti heitettiin siihen vaan ja lätsiä lötsiä. Tuommoinen, vaikka mä yritin olla iloinen, mä huusin heti, buongiorno, kun mä pamahdin tuolta sisällekin, mutta tämmöstä se on. No, niin tai näin, mä muuten käännänkin tämän kameran, niin tai näin, niin näette vähän, eipä tää reitistö tästä millään tavalla Suomen teistä poikkea, paitsi että täällä on tiet hyvässä kunnossa. Suomessahan ei tietenkään ole. Se on muuten hauskaa, kun sitä Turku-Rauma-tie teki 8-tietä, niin onko sitä nyt kunnostettu sit 70 vuotta tai suunniteltu? Ja vielä se saatanan paskaa siellä, mutta se mihin riitti rahat, niin oli noita 50 metrin välein noita tutkia ja pömpeleitä. Niitä ei siltä tieltä lopu, mutta meillä ei ole nyt rahaa laittaa tuota asfalttikuntoa, mutta hei, me asennetaan tähän 10 000 liikennevalvontakamera, niin me saadaan massia. Mutta tästä matkaa kohti Varsovaa. Löytyi hotelli ja sehän aina lämmittää matkamiehen sydämen pohjukkaa. Siinä on vielä kaiken lisäksi huonekin. Joo, täytyy muuten sanoa, että tänne Varsovaan kun pamahdatte, niin varautukaa tuohon liikenteeseen. Tai liikenne siis, jaha, tässä on tämä. Liikenne siis sujuu todella hyvin. Ei siinä mitään, mutta helvetin kovin ne ajaa. Katos vaan. Ihan kivan näköinen huone. Mä aina näissä huonevalinnoissa pyrin siihen, että olisi kivan kokoinen sänky. Ja sitten olisi jonkunnäköistä. Onks toikin nyt perkele pitänyt tohon laittaa? Keskellä parasta näkymääni niin laitettu tarra. Ja mitä siinä edes lukee? Guestar kindly request not to Blaze food, joo, ei saisi laittaa no ei, millä sä laitat ruokaa? Kattokas mitkä maisemat. Aika hienot. Monella tulee mieleen Puolasta semmonen, että joo, onpa siellä vanhaa Venäjän meininkiä. Mut kun katsotte, niin aika kaukana on. Hyvin kaukana itse asiassa. Tsekataas vielä toi vessa, onko siellä kaikki kunnossa. Sitten meikäläinen pamahtaa vuoteen omaksi ja huomenna jatketaan. Tämä nyt on ihan perus. Joo. Mitäs tässä? Mitäs noista molenskiloista? Vope, jykik, vedna, vodka. Kaikki on varmaan kuullut tämän sanonnan. Ja sehän puolaa ja tarkoittaa, että voinhan minä vielä yhden vodkan ottaa. Me ollaan siis Varsovassa ja oikein hyvin nukutun ja syödyn aamiaisen jälkeen. Onkin kiva lähteä patsastelemaan vähän, että mitä täältä Varsovasta löytyy. Ja tietenkin Varsovassa nyt yksi tärkeimpiä monumentteja on tämä tässä. Sitä kutsutaan joko Stalinin kakuksi tai Stalinin toraa hampaaksi. Eli jos et tiennyt, miltä Stalinin hampaat näyttää, niin suurin piirtein ilmeisesti tältä. Näitähän on rakennettu tällaisia samanlaisia myöskin Riikaan ja sitten niitä on useampi Moskovassa. Itse asiassa Moskovassa niitä on 7 ja tämä Stalin antoi sitten puolalaisille lahjaksi kaiken näköisistä hänen saavutuksistaan. Ja se itse asiassa valmistus vasta Stalinin kuoleman jälkeen. Se on aika vaikuttava näky ja jos joku on venäläistä meininkiä, niin tämä on. Nykyään tämä toimii, täällä on toimistoja, teattereja, siellä on kasino sisällä ja vaikka ja mitä. Se on aika kylmäävä rakennus. Sinne on myöskin tehty nyt muutamia vuosia sitten, niin noi kellot ylös, jos kamera saa niin korkealle kuvaa. Niitä on kaikissa ilmasuunnissa, eli 4 kappaletta. Tämä on semmoinen, mun mielestä ennen kuin mennään tuonne vanhaan kaupunkiin ja tuonne, niin tämä on sellainen, mikä kannattaa tulla katsomaan. Tässä ymmärtää kohta sen viimeistään, kun tuolla vanhassa kaupungissa on, että mitä kaikkea Puola ja ennen kaikkea Varsova on joutunut kokemaan. Puolalaiset sotilaathan aikoinaan sodassa odotteli kovasti, että venäläiset tulisivat apuun, kun jyskytettiin ja pyskytettiin tuolta Saksan suunnalta, mutta ei Venäjä tullut. Siinä on Janovi Gligzgiezmiu, mitenhän toi mahdetaan? Lausuu Roku 1794. Me ollaan menossa siis
vanhaan kaupunkiin. Ja täällä Varsovassa niin toi vanha kaupunki itse asiassa ei ole vanha kaupunki. Sen aikaa kun puolalaiset odotti Venäjältä apuja, niin saksalaiset Hitlerin käskyssä moukaroi tätä kaupunkia ja käytännössä katsoen tämä lyötiin aivan maan tasalle. Ja niinpä ollakaan, täällä ei ole mitään vanhaa, vaan nämä on kaikki muutama vuosikymmen sitten tehty. Nämä on tehty tarkkoja kopioita ja tätä pidetään aikamoisena ihmeenäkin, että se pystyttiin tekemään niin samanlaiseksi kuin se kaupunki oli. Mutta vanhaa täällä ei ole oikeastaan mikään. Tai no, toi hotellin vastaanottovirkailija vaikutti, ei nyt vanhalta, mutta varttuneelta. Hänellä oli nimittäin ei kahdet, vaan kolmet silmälasit päällekkäin. Puola on niin läpensä katolilainen maa kuin olla ja voi, ja noin puolet, ehkä hiukan alle puolet käy kirkoissa viikoittain, ja näitä kirkkoja täällä tietysti sit riittää, ja nämä on toinen toistaan hienompia, niin kuin katolilaisuudessa kuuluukin, ja tässä ihan vanhan kaupungin laitamilla on tämän näköinen meininki. Ja täällä on kans, niin kuin mä olen aikaisemminkin sanonut, niin penkit on tehty mahdollisimman haastavaksi istua. Tääkin on kova kuin kivi varmaan, joo, on. Sitten se hiukan nojaa tänne päin, ettei varmaan niinku... Varmaan niinku viitti istua kauan. Mutta kirkkoja täältä löytyy. Stare Miasto, eli vanha kaupunki. Tässä paikoilla on ollut 1400-luvulta jo meininkiä. Ja kun tätä katsoo nyt tosiaan ympäriltä ja näitä rakennuksia, näitä kaikkia muistomerkkejä ja muuta, niin on aika hankala niin kuin havainnoida ja uskoa ja kuvitella, että tämä on niin kuin rakennettu muutamia vuosikymmeniä sitten kaikki uudestaan. Tämä on niin monta kertaa räpsähtänyt. Tässähän laidalla löytyy myös Kuninkaan linna, joka on ensimmäisen kerran pystytetty 1300-luvulle, ja tosta ei ole kukaan enää pysynyt laskussakaan, montako kertaa se on rysäytetty maan tasalle. Nyt se siinä kuitenkin tönöttää, ja mä luulen, että nyt se saa olla sitten rauhassa vähän pidempään. Joo, eipä näköjään Kuninkaan linna auki, olisi ollut ehkä ihan kivakin käydä katsomassa ja toteamassa, että eihän siellä ole kuninkaat koskaan kun käynyt kääntymässä. Toi on nyt kohtuu mielenkiintoinen nähtävyys. Se on Sigismundin patsas ja se on itse asiassa koko Puolan toisiksi vanhin maallinen muistomerkki. Se on jostain syystä jäänyt siitä järkyttävästä pommituksesta niin pystyyn. Täällä on muuten, kun mietitään aina tätä kulkua ja liikkumista täällä vanhassa kaupungissa, niin täällä nyt on jo mukulla kiviä, mutta aika kivasti tää menee. Kahviloita ja ravintoloja on tietysti paljon ja ainakaan tähän vuoden aikaan niin ei mitään ihmeen paljon turisteja vielä pyöri. Totta kai tämä semmoinen turistirysä tietysti on. Jaha, sieltä tulee kävelee vastaan jo. Thank you. Okei, okay. Joo, siellä kaljatuoppi kävelee vastaan. Mitäs tarjotaan? Niin, ai että, ruokaa joo. Täällä onkin mielenkiintoista. Tää on ruokakulttuurilta tosi virkeä, jos näin voisi sanoa. Tää on saanut venäläisestä keittiöstä ja vähän sieltä sun täältä keittiöstä saksalaisista vaikutteita, niin voisikin käydä ottamassa jotain perinteistä jossain kohtaa, kun nälkä alkaa hiipimään. Pistetään toi. No tässä voi muuten sanoa, että piva, eli olut, 0,4 eli inan verran pienempi, niin 1 euron. Se ei ole kyllä paha hinta, kun ollaan kuitenkin vanhassa kaupungissa. Ja paavista puheen ollen, niin siinä näyttäisi olevan joku
joku kirkko. Käydään kurkkaamassa ihan piruttas tonne. This today. Täällä on, aha, siellä alkaa kello 12 soitannat. You are starting in 12, yes? Okei. Okay. 12. Ja kuten jo monta kertaa todettu, niin kirkkoja Puolassa ja erityisesti Varsovassa riittää. Katsotaas minkä näköinen on tää hieno ovi, kato. Hämääkin seitti siinä on. Katsotaas tänne. Ah, paitsi ettei tänne, ah, kato, on se auki. Mennään tänne vaan. On se vaikuttava tämäkin. Valtavan kokoinen. Kattokaas tota huonekorkeutta. Ja varmasti kaikille on tuttu Frédéric Jobin. Hän on varsinainen Varsovan suuri poika, pianovirtuosi, ja täällä pyöriikin paljon ton tapahtumat ton musiikin ympärille. Toi Chopinin sydän on itse asiassa haudattu yhden kirkon pylvääseen, tai ainakin näin tarina sitten kertoo. On sen verran raflaava juttu, että mene ja tiedä. Ja täältä löytyy sitten hiukan näitä erilaisia terasseja. Tämä auki on näköjään pyhitetty niille. On täällä kyllä silti valtava hieno tunnelma. Näyttää olevan joku museokin tuolla. Käydään katsoa, onko siinä mitään järkeä. On tässä kaikesta huolimatta niin valtava hyvä tunnelma tässä kaupungissa. Mä mietin tossa, kun ajelin tänne päin, että mitä ihmettä mulla tulee mieleen. No Puolasta ylipäätään, no heti tuli mieleen mäkihyppäjä. Täällä oli kova mäkihyppäjä. Ja sitten mitä mulla tulee mieleen Varsovasta, niin oli jotenkin sellaiset kausekaset tunteet. Eikä ihme, kun täälläkin nyrkkeilee. Tossa on kyllä koko ero jäänyt huomioimatta. Ja toi ulottuvuus. Pitäisi yrittää lyödä tuommoista karjua vaan kovasti kylkiin, niin se jäisi kyllä siihen viheltelemään. Ja täällä on sitten tietysti kans melko tärkeä nähtävyys. Ja on muuten hieno patsas. Pyörähdäkin hiukan yli, niin ympäri, niin näkevät katsojatkin. On siinä lukko poikines. Tää onkin muuten sellainen keksintö, että tullaan aina lyömään. Lukko oli kaupunki mikä tahansa. Tossakin jo 23 oltu niin rakastuneet ja 22. Tuolla 1915. Olisikin kiva tietää, että mahtaako nämä olla enää kimpassa. Siellä taustalla näkyy äärettömän tärkeä Veikseljoki. Siis Varsovalle tärkeä Veikseljoki. Ja tuolla oikealla, se on vähän kaukana ehkä toi stadioni, mutta jos saat se lyötyä kuvia tunnelmiin, niin tää on hieno. Ja täällä on kuljetettu ja kuljetetaan kaiken näköistä tavaraa edelleen tänä päivänäkin. Se on niin kuin piirtänyt pitkään, että Varsovasta pääkaupunki tulikin. Tämä Veikseljoella oli valtava merkitys siihen. Ja Gragotskie Bredsmietsie. Antakaa, jos inaan verran jäi vokaalit ja aakkoset tuossa puuttumaan tai vajaaksi, mutta suurin piirtein sellainen tämä tärkein katu, tietysti ostoskatu, tässä Varsovassa on. Tässä vasemmalla näkyy heittämällä hienon kirkko. Se on Pyhän Annan kirkko. Ja tässä on semmoinen kiva puoli, että tuo ylhäällä on näköalaterassi. Siitä näkyy kyllä kauniisti koko Varsova. Et suosittelen käymään. Mä oon siellä aikaisemmin käynyt, niin ei nyt tällä kertaa. Jaha, ja sitten joudutaan tähän turistimassan keskelle. Mutta tosta sisään. Ja täällähän on näitä kaiken maailman museoita aika paljonkin. Täällä on tämmöinen mahdollisuus ostaa tämmöinen Varsova-kortti. Ei ehkä, jos olette vain yhden päivän täällä, mutta jos olette pari-kolme päivää, niin sillä pääsee kyllä ilmaiseksi moneen paikkaan sisälle ja saa kaiken maailman alennuksia. Muuten nämä nähtävyydet, niin ne on 3 ja 5 euron välissä. Joo, näyttää olevan onpa jännä, että on kahvi täytynyt laittaa noin. Semmoinen 15, 16, 17 000 askelmaa on varmaan tullut jo tässä vanhassa kaupungissa. Täällä siis riittää nähtävää ja otetaan tosta. Sitten välillä aina tekee mieli tämmöistä ihanaa leivosta.
mä etin sellaista kuin karpatka leivos. Kävin kysymässä tuolta sisältä, sieltä sanoi, että ei ole koskaan kuullutkaan. Mä sanoin, että se on ikivanha perinteinen puolalainen herkku, niin sanoin, joo, mutta sä oot nyt vanhassa kaupungissa. Mä sanoin, niin mitä siitä, että eikö ne täällä pitäisi ollakin? Sanoin, ei, että on he kuullut, että iso mummi niitä karpatko joskus teki, mutta jos hän laittaa sun 9 euroa tommosen setin, niin siihen tulee sitten kahvit kanssa, niin tässä se on. Siinä on ilmeisesti munkki ja 2 pienempää munkkiä, jos mä aloitan sivistyneesti tämmöisestä pienemmästä munkista. Joo, tää niinku pistaasi. Helvetti makee. Joo, ei oo välttis mun juttu. Entä tää munkki sitten? Tää on niinku sama, mutta tää on vaan eri muodossa vai? Joo, täällä on ihan samat möniät. Kattokas tonne sisään vaikka. On. Sille erotukselle, että tämä maistuu enempi munkilta. Joo. Kuin mä noin suuren palan sainkin suun. Joo, eli se siitä karpatkaleivokselta, mutta kun te tuutte tänne, niin yrittäkää löytää sitä jostain. Se on kuulemma tosi hyvä. Nähtävää, katsottavaa tää vanhassa kaupungissa siis riittää. Vaikka ja kuinka paljon voi suositella. Helppo liikkua, helppo tulla autolla. Helppo tulla julkisilla, helppo kävelte, miten tahansa. Mut vanha kaupunki on nyt meikäisen kohdat nähty, niin mennään katsomaan se uusi kaupunki. Ja kattokaas tätä. Kyllä se muuten semmonen juttu, että ei tommonen lautasellinen munkkeja, niin se ei vaan pidä tämmösen travellerin nälkää. Kattokaas mikä tässä on. Tadaa. Eli tää on leipään sisään tehty keitto. Tarkalleen ottaen kulassikeitto. Ja huomaatte kuinka hyvännäköistä meininki on. Ja idea on tässä, että samalla tulee tätä leipää sitten tuon ruoan mukana. Tää jos joku on puolalainen ruoka ja on muuten ihan tajuttoman hyvä. Herra jestäs. Todella, todella lihaisaa niin kuin huomaatte. Ja tällä alkaakin sit jo pikkuhiljaa pärjäämään. Mä aina pruukkaan ottaa pikkasen tosta vähän ronskimmin leipää, kun sitä kerran tarjolla on. Sinne on joku piilottanut pikku pippurinkin. Mut joo, tämä tästä alle ja tutustumaan tähän uuteen kaupunkiin. Joo, kyllä se vaan niin on, että tuommoinen ihana kulassi leipä kirstussa, niin se pitää miehen tiellä. Ja nyt ollaan siis uudessa kaupungissa, joka itse asiassa siinä mielessä, ei siis siellä uudessa kaupungissa, mitä joku luuli, mutta siinä mielessä mielenkiintoinen, että tämä vaikuttaa paljon vanhemmalta tämä uusi kaupunki kuin vanha kaupunki. Esimerkiksi tässä on todella hieno kirkko, se on Kasimirin kirkko ja vaikka siinä on luukut auki, eli ovet, niin sehän näyttää silti oleva toi sisäovikin, ei päästä katsomaan sinne. Mutta mä tosiaan ehdin kertoakin tuolla vanhan kaupungin puolella, että kirkkoja täällä riittää. Ja mikäs niissä? Niitä on kiva katsella uudessa kaupungissakin. Hilitopo Kristo. Tää on semmonen, että tää on ihan pakko nähdä. Täällä on nyt vaan jumalanpalvelus käynnissä, täytyy olla tosi hiljaa. I humbly entreat thee, through the intercession of the Most Holy Virgin of Filler, St. John the Baptist, Blessed Gerard, and all the saints and blessed of our Lord.
olipa se upea kerta kaikkia upea messu. Siinä oli noita maltaristi ritareita vähän ripittäytymässä. Siinä on ankkuri, sydän, usko, toivo, rakkaus, ankkuri on tatuoitu käteesi. Joo, mennään katsomaan vielä toi presidentin linna. Mä oon jotenkin aina halunnut nähdä Varsovassa Puolan presidentin linna. Se on kuulemma hieno rakennus. Mutta nyt voidaan jo sanoa, että suosittelee ilman muuta tätä Puolaa kaikille. Tänne oli vähän ehkä tylsä ajella. Noi tiet ei kovinkaan kummoset ollut. Ja tosiaan muutaman kilometrin välein McDonald's ja Kentucky Fried Chicken. Että jos haluatte syödä kanaa, niin tehkää se siellä tiellä. Sitten itse oli koko ajan. Mutta nyt eteenpäin. Katos, täällä on jo tieviitta Gdanskiinkin. En tiedä, oletteko käynyt Gdanskissa, mutta jos ette ole, niin menkää ihmeessä. Se on kiva kaupunki. Tästä sinne on melkoisesti matkaa, mutta suosittelen sitä. Ja siellä on semmoinen paikka kuin Sopot. No sitten tietysti tämä liikenne Varsovassa. Tämä saattaa ainakin ensi alkuun kuulostaa varsin pelottavalta. Katos, sitten tuo ratikkakin. Helvetimoinen humina yhdestä ratikasta mulla. Niin varsin pelottavalta, mutta itse asiassa tää on yllättävän sujuvaa ja joutuisaa ja verkkastakin matkaa. Täällä ei ollut kyllä minkäännäköistä ongelmaa. Se, mikä on pistänyt silmään, niin parkkihalleja täällä ei oikeastaan oo. Että ne on noita kadunvarsipaikoituksia, mutta koko ajan on löytänyt kyllä paikka suurin piirtein sieltä, mistä on haettukin. Ihmisiä, vaikka täällä on muille jakaa, niin se ei jotenkin tässä liikenteessä nyt kuitenkaan näy. Presidentin linnan alue on tosi viehättävä. Täällä on myös kahviloita paljon ja nähtävä on kaiken näköisiä kirkkoja ja museoita ja muuta. Mä vertailin vähän tuossa hintaa siihen museokortin hintaan, niin jos tuutte tänne yhdeksi päiväksi, niin sit se ei kannata. Kahdeksi päiväksi kannattaa, mutta itse Varsovassahan viikoksi näkemistä, vaikka kuinka paljon olko vaan uudelleen rakennettu. Ja täällä alkaakin tulemaan näitä pyssysankareita, poliiseja ja sotilaita. Se tarkoittaa sitä, että tässä vasemmalla puolella niin siinä on Puolan presidentin linna. En tiedä, hieno sekin on, mutta niin on kyllä Suomen pressa linnakin. Puolan presidenttihan on semmoinen herra kuin Duda. Ja toi presidentin homma Puolassa, niin se on aika semmoinen, miten mä nyt sanoisin, aika semmoinen niin kuin löyhä virka, mutta pääministeri sentään presidentti saa nimittää, että on siinä jotain kuitenkin. Ja kun katsotte tätä aluetta, niin on täällä kyllä hienoa. Ja tosiaan museoita riittää kyllä sellaisille, että ne ei lopu ihan kertarysäyksellä. Tää voisi tätäkin kadunpätkää, voisi kävellä pari kolme kertaakin päästä päähän, niin varmaan jotain jäisi näkemättä ja kokematta. Kuten esimerkiksi tässä vasemman puolella oleva 1900-luvun alussa pystyy pistetty kahvila eli kafe, tosin sekin on uudelleen rakennettu sen jytinän jälkeen. Varsova oli tässä, erittäin upea, mä tykkäsin kovasti. Muutamia miinusmerkkejä oli tietenkin siinä, että tänne ajo oli kauhean tylsä. Mä en tiedä, mutta mä haluan aina, että on kauheasti niin kuin nähtävä myöskin ajoaikana, mutta minkäs teet, kun ei ole, niin ei ole. Hinta eli halpuus houkuttaa. Puolan hintataso, vaikka ollaan turistipaikoilla, on silti huomattavasti Suomeen halvempi, puhumattakaan niistä alueista sitten, kun mennään hiukan tästä uudesta tai vanhasta keskustasta syrjään. Ilma on miellyttävä, aina parempi kuin Suomessa. Kesät on tietenkin kuumia. No nyt on tämmöinen vähän puolipilvinen päivä, mutta on täällä silti
silti se 24-25 astetta. Huippuliikkeitä, siinä on nyt vaikka Hermes esimerkiksi, niin jos haluatte tehdä ton kaltaisia ostoksia, niin tää kadunpätkä on sit teitä varten. Kiitoksia, että katsoitte Varsovan jakson. Katsotaan, mihin mennään seuraavaksi. Ja muistakaa hyvät ihmiset ottaa tämä kanava tilaukseen, jos haluatte nähdä näitä muutenkin. Tai no, kai ne näkee ilman tilaamattakin, mutta ottakaa nyt silti tilaukseen. Kiitoksia, Varsova. Jää hetkeksi. Minä palaan takaisin. Joo, nyt löytyikin erikoinen tapaus. Mä olen matkalla aina kauniiseen Kaunakseen, missä ei muuten Kaunoja tunneta, mutta Kalmaa kenties. Kattokaas, minkä mä löysin, siis keskeltä peltoa. Tuolla on herneenpalot, tuolla kasvaa rypsit, niin tähän on pöräytetty hautausmaa. Nyt on meinaa erikoinen ja kattokaa tätä kukkaloistoa. Tää porukka, mä olen siis nyt vielä Puolan puolella, niin tää porukka todella arvostaa ja kunnioittaa vainajia. Nää on ihan kuin eilen tänne jätetyt. Mahtaakohan nää olla jotain merkki-ihmisiä? Siellä on Maria tossa keskellä. Ja nää laittaa vielä vainajien valokuvat noihin hautakiveen. Siinä on Henryk Prusinovski. On todella hienoja hautoja. Siinä on hänen rouva Prusinovska. Täällä on tää Puolan puolella on tosiaan näin niin kuin Venäjälläkin, että mies voi olla vaikka Prusinovski ja aina kun puhutaan naisen sukunimestä, siihen laitetaan toi A. Eli tässä tapauksessa Prusinovska. Täällä lepää Kraikko, Kavaliina. On kyllä, nää täytyy olla jotain merkki-ihmisiä. Kattokaa kuin hienoja kaikki systeemejä. Se on tietenkin, tää kuolema aiheena on aina kurjaa. Ja tässä on katos penkki, missä sä saat muistella vainajaa. Jokainen on tuonut oman kynttilän ja muuta. Niin, tää kuolema aina tietenkin aika inhottava asia ja näin poispäin, mutta niin se vaan tähän meitin elämään kuuluu. Nää on kyllä todella, tää on niinku oikein tämmönen, miksi tätä sanois? No ei tää nyt nähtävyys varmaan saa olla, mutta katsotaas vielä tuoltakin puolelta. Ei tässä ole kauhean monta hautaa, mutta tässä ne tosiaan pötköttelee. Silloin yleensä, kun ihminen menee penaaliin, niin Suomessa ei ole ihan tämän näköistä meininkiä kuin katolilaisilla on, mutta luulis, mitä sanot, kyllä täytyy jotain merkki-ihmisiä olla. On meinaa niin kuin aika hienot systeemit. Ja tuolla tosiaan Maria pitää Jeesusta sylissänsä. Ja täällä on esimerkiksi lähtenyt 2001 on lähtenyt Bedrytsky Richard ja sitten on tossa varmaan Joosef ja Vladislava vanhemmat. Ja tässä on, eli täällä on kyllä aika paljon ikää tällä hommalla. On kyllä todella varsinainen kukkaloista. Joo, ne täytyy tietenkin, se on täältä alkanut tää show, niin täällä on varmaan vanhimmat. Sitten, ei, tää on 93. Stanislav Garvonski ja Vladislava Garvonska. Joo, eli tossa on niinku kysymyksessä nyt sitten joo, aviopari. Ja nämä on niinku, huomaatte, että nämä on ihan kuin eilen laitettu. Kaikki on ihan viimeisen päälle. En mä nyt voi sanoa, että hautausmasta sen kummemmin tykkää. Tulee aina joskus jouluntienolla käytyy katsomassa omia isovanhempia ja vanhempia ja näin poispäin. Mutta tämän kaltainen meininki oli mulla vielä näkemättä. On todella erikoinen. Jatketaanhan matkaa kohti Kaunasta.